Mä heräsin ennen jo valmiiksi ylikuormittuneena. Pienet lapset ja sotkunen kotityö sähköpostit piippailemassa. Ja tuntui, että mikään ei onnistu. Kunnes mä löysin nämä 8 minimalistista sääntöä, jotka muutti kaiken. Ei todellakaan yhdessä yössä, mutta pienin askelin. Ja 2 näistä on sellaista, että mä en haluaisi luopua enää näistä mistään hinnasta. Hei, mä oon Henna. Mä jaan tässä videossa nämä minimalistiset säännöt, jotka on auttanut mua ihan valtavasti 3 pienen lapsen työssä käyvänä äitinä. Nämä säännöt on tuonut mun arkeen selkeyttä, rauhaa ja yhteyttä muihin. Eli juuri sitä, mitä mä kaipasin. Ensimmäisen säännön nimi on 25/1 sääntö. Tuntuuko susta joskus, että sun aivot pian kärähtää tästä kaikesta multitaskaamisesta? Se on itse asiassa semmoinen olotila, mikä on kaikkien tekemättömien tehtävien hautausmaa. Siitä ei enää ole paluuta. Mä yritin kirjoittaa itse sähköposteja, valmistaa ruokaa ja vastata Taaperon kysymyksiin kaikki yhtä aikaa. Tää on itse asiassa aika usean ihmisen story. Ja tää sääntö on saanut inspiraationsa Pomodoro-tekniikasta. Se auttaa keskittymään yhteen asian kerrallaan, joten sen takia mä haluan kutsua sitä 25/1 säännöksi. Korostaakseni sitä yhtä. Ja olipa kyse työstä, leikistä tai tavaroista, mä asetan ajastimen ja sitoudun tähän yhteen tehtävään. Ja se on uskomatonta, kuinka paljon saa aikaa, kun lopettaa moniajon. Mut miten tää onnistuu, kun pöydällä on oikeasti 100 prioriteettia ja Taapero lahkeessa? No, tähän täytyy oikeasti vaan harjoitella itsensä sisälle. Eli sä voit aloittaa sillä, että kerran päivässä sä kokeilet tätä, ja se voi olla ihan mitä tahansa. Mä oon itse ottanut tavaksi aloittaa mun aamun mun lasten kanssa antamalla meille 25 minuuttia yhteistä aikaa. Puhelin pois, kahvi käteen ja mä oon läsnä siinä mun lasten kanssa. Ja lapset saattaa kitistä, olla väsyneitä, haluta syliin tai sitten me pelataan jotakin peliä. Ja tähän hetkeen on oikeastaan vain yksi sääntö ja se on ei ruutuja. Ja tämän jälkeen me ollaan usein aika valmiita siihen päivään kaikki. Käytän tätä myös töissä, kun mä haluan keskittyä tai auttaa toista ihmistä keskittymään. Eli puhelin ja sähköpostit kiinni. Tää on todella tärkeää. Harva asia on niin tärkeää, ettei se voisi odottaa 25 minuuttia, kun sä keskityt johonkin muuhun. Ja sä saat tulokseksi paljon vähemmän stressiä, enemmän edistystä ja sit sä saat sen hallinnan tunteen. Palkintona on oikeasti semmonen tila hengittää sekä mielessä että sun ympärillä. Ja tää on semmonen ajattelutapa, joka auttaa meitä arvostamaan laatua määrän sijasta. Tällä sä saat itse asiassa asiat todella nopeasti eteenpäin. Seuraava sääntö on 1 sisään, 1 ulos sääntö. Mä ennen pelkäsin yllätysvieraita ja vielä enemmän pelkäsin sitä, että ne avaa meidän kaapit. Ja häpesin jatkuvasti. Mä en tiennyt mikä se tunne oli, mutta se oli aivan kamala. Mä halusin piiloutua ja meidän laatikot pursus kaikkea tavaroita, mä en edes muistanut näitä ostaneen. Ja kun mä aloitin mun minimalismikokeilut, niin mä löysin tämän säännön ja se on todella auttanut mua. Nyt jokainen ostos on harkittu. Ja mä muistutan itseäni aina, tasapainota sun tavarat. Eli elämässä on rajallinen määrä tilaa, aikaa ja energiaa. Mä en voi elää jatkuvasti semmoisessa runsaudessa. Se rikkoo mut ja mun kodin. Jokainen uusi tavara tarkoittaa, että 1 vanha lähtee. Tää pitää meidän kodin kaaoksen kurissa ja tekee ostamisesta harkittua. Ja sama pätee ihan kaikkeen muuhunkin. Ennen ostamista me aina mietitään, että onko meillä tilaa tälle. Mitä tää korvaa? Ja näin me huomataan helposti, jos kyse on turhasta tarpeesta. Onko tää aina niin kivaa lasten mielestä tai omasta mielestä? Ei oo, mutta mun mielestä nämä rajat on meille nyt tarpeen. 80/20 sääntö. Tiesitkö sä, että 20% sun tekemisistä tuo itse asiassa 80% tuloksista? Mä käytin aiemmin tunteja tehtäviin, jotka tuskin vei mua yhtään minnekään. Mä pesin ja viikkasin ja laitoin ja siirsin ja puunasin. Tyhjensin loputtomasti tiskikonetta ja etin kadonneita tavaroita. Ja mun kalenteri oli täynnä semmosia kokouksia ja tehtäviä, jotka ei lopulta vienyt mihinkään. Sitten mä tajusin, ettei kaikki ponnistelu ei ole samanarvosta. Eli kyseessä on Pareto-periaate. Jospa me vaan tiedettäisiin, mikä on se 20%, mihin pitää keskittyä, jotta me saataisiin se 80% tuloksia. Mä oon aina halunnut oppia optimoimaan ja mä en halua käyttää mun aikaa turhaan. Niin mulla kesti kuitenkin tosi kauan tajuta tää 80/20 sääntö, vaikka tästä on kauppatieteiden, taloustieteiden luennolla kerrottu. Mutta se on ihan tosi näin simppeli. Tee vähemmän, mutta niitä oikeita asioita, jolloin sä vaikutat enemmän. Ja nyt mä yritän aina keskittyä siihen 20%, mikä tuo 80% tuloksista. Se on vaikeeta, mutta se on mahdollista. Mä oon itse tunnistanut mun elämässä tärkeät asiat, ja niitä on esimerkiksi läsnäolo lasten kanssa, keskittyneet työjaksot ja liikunta. Kaikesta muusta turhasta mä voin päästä irti ja joustaa. Ja tää on nyt mun mantra. Odota 30 päivää sääntö.
Mä oon nopea ihminen. Se on ollut mun juttu. Impulssiostot ja impulssien mukaan eläminen oli oikeastaan mun heikkous. Sitten mä opin tämän minimalistisen säännön. Odota. Nyt saa nauraa. Mustakin tää on aivan hulvatonta, mutta silloin aikoinaan mä elin sellaisessa ajatuksessa, että kaiken voi tehdä heti. Ja nyt mä mietin ennen kuin mä toimin, että haluanko mä tätä oikeasti. Jos mä haluan jotain oikeasti, niin mä odotan. Mä odotan jopa 30 päivää ennen kuin mä teen mitään, ennen kuin mä ostan mitään. Mä lisään ne tavarat tai ajatukset mun listalle, mutta mä en laita niitä ostoskoriin. Useimmiten mä unohdan nämä asiat. Ja ne, jotka mä muistan, niin en mä oikeastaan tiedä enää niistäkään 30 päivän jälkeen. Jos joku jää todella kaivamaan mieleen, niin sitten se voi ostaa ja toteuttaa. Tällä tauottamisella mä saan paljon vähemmän katumusta ja enemmän säästöjä aikaiseksi. Sekä ostoksia, joilla on merkitystä. Ja tämä toimii myös kalenterin kanssa. Joten odota hetki ennen kuin toimit. 5 minuutin päivityssääntö. Muista, kun mä pelkäsin ennen yllätysvieraita. No tää sääntö liittyy siihen. Mä luulin ennen, että siivoamiseen tarvitaan tunti. Mutta 5 minuuttia riittää aivan hyvin. Se on todella pieni aika, millä saa älyttömän paljon vaikutuksia aikaiseksi. Tämmöiset nopeat siivoukset päivän aikana itse asiassa ylläpitää järjestystä. Jos tarvii, niin mä laitan ajastimen, tai sitten mä vaan siivoon yhden alueen ja siirryn eteenpäin. Ja me tehdään tätä myös yhdessä perheen. Tämmöiset pienet hetket on helppo palastella sinne arjen sekaan. Ne estää sen kaaoksen kertymisen. Mutta tässä on yksi juju. Tämä ei olisi mahdollista, jos mä omistaisin edelleen kaiken sen tavaran, mitä mä ennen omistin. Mä oon tehnyt 3 isoa karsintakierrosta meidän kotiin, ja sen jälkeen nyt musta tuntuu, että meillä on sopiva määrä tavaraa. Nyt vieraat on tervetulleita oikeastaan koska vaan. Mä tiedän, että 5 minuutin järjestelyllä mä saan mun kodin siistiksi. Mun ei tarvi enää hävetä. Ja se koti pysyy hallittavana, ja tällä on tosi iso vaikutus ihan koko mun mielentilaa ja koko meidän perheen mielentilaa. Koti kaikelle sääntö. Ootko huomannut, että tavarat alkaa kasaantua, jos niillä ei ole omaa paikkaa? Meillä oli just näin. Kaikki lainehti oikeastaan yli äyräinen, kunnes mä aloin toteuttaa tätä sääntöä. Jos sillä tavaralla ei ole kotia, se ei kuulu meidän kotiin. Mä en nyt aidosti muista, mistä mä kuulin tämän ajatuksen ensi kertaa, mutta tää on tullut todella monesta paikasta vastaan. Ehkä se oli Marie Kondolta tai sitten Gabe Bultilta. Mutta mä rakastan tätä ajatusta ja mä rakastan sitä, että tuolla maailmalla ja normalisoi sen, että meillä on oikeasti fyysiset rajat meidän tavaroille. Kaikella täytyy olla oma paikka. Siinä on kyse kunnioituksesta. Sekä meitä ihmisiä että niitä tavaroita kohtaan. Jos tavaralla ei ole kotia, niin ei meillä ole sille sijaa. Ja nykyään meillä on sitten nimikoidut laatikot ja kategorisoidut alueet tavaroille. Ja me ollaan opetettu itsemme ja sitten lapsemme siihen, että minne ne tavarat kuuluu. Ja nyt siivous on nopeampaa, tavarat ei harhaile ja jos niitä löytyykin jostain lattialta, niin me nähdään helposti, että hei, tää on nyt pois kotoa tai tällä ei ole vielä kotia. Ja silloin täytyy toimia ja tehdä jotain. Löytyykö tälle tavaralle koti vai onko tää semmonen, joka ei enää kuulu meille? Kun kaikella on oma paikka, niin voit vihdoin omistaa sun oman kodin. Siellä on vähemmän sotkua, vähemmän stressiä ja se koti toimii. 0 sääntö. No nyt on suosikkisääntöjen aika. Ensimmäinen on järisyttävän yksinkertainen, mutta mulla meni 35 vuotta tajuta se. Mä säilytin ennen 10 pieniä pakasterasioita mun keittiössä. Miksi? No mä ajattelin, että mä saatan tarvita niitä joskus. Ja tää 0 sääntö muutti kaiken tän. Oli aivan järisyttävää kuulla tällainen ajatus, kun sinun ei tarvitse omistaa kaikkea tätä. Ja tämä ajatus, niin tämän sanoi kuuluisan minimalistin Joshua Beckerin naapuri hänelle ennen kuin hän aloitti oman minimalistisen elämänsä. Ja mä oon löytänyt Joshuan pariin Minimal Momin Dawnin kautta, ja heidän inspiroimanaan tämä sääntö avasi mun silmät. Mä tajusin, että mä voin valita. Mä voin valita olla omistamatta. Ja silti kaikki on ihan hyvin. Ja mä aloin kysyä jokaisen tavaran kohdalla, että mitä mä voisin tehdä tällä ajalla, jonka mä nyt käytän tämän tavaran hoitamiseen. Ja jos vastaus oli jotain tärkeämpää, ja usein se oli, niin oli helppo päästää irti siitä. Ja kun mä päästin irti, niin mä tunsin sen muutoksen. Mulla alkoi tulla mielenrauhaa, selkeyttä, sellaista ajantunnetta, erilaista energiaa. Kaikki alkoi virrata. Ja kun tämä ylimääräinen tavara lähti meiltä, niin samalla lähti stressi ja ahdistus ja semmoiset lannistavat ajatukset. Ja nämä säännöt ei ole nyt raivannut mun kotia, mutta ne on raivannut mun mielen. Ja ne on mahdollistanut sen muutoksen.
Ja ne on antanut tilaa mulle hengittää ja olla yhteydessä ja kasvaa tähän uuteen normaaliin. Mikä näistä minimalistisista säännöistä on sun suosikki? Mä haluaisin ihan hirveästi kuulla. Ja jos tästä on sulle hyötyä, niin tykkää ja tilaa kanavaa ja jaa kaverille, joka tarvitsisi tämmöisiä sääntöjä omaan arkeensa. Koko kodin iltaresetointisääntö. Toinen suosikkisääntö on tää. Aamut oli ennen täyttä kaaosta meillä kotona. Oli sukat hukassa, läppärit ties missä ja aamiaisella murot kaatui hässäkässä. Täysi sekasorto. Sitten mä tajusin, että tämä homman pyörittämisen avain ei olekaan näissä aamuissa, vaan se salaisuus on edellisessä päivässä. Mä tajusin, että huominen alkaa tänään. Mä aloitan seuraavaan päivään valmistautumisen jo ennen kuin mä lähden töistä. Mä tarkistan, että mun kalenteri, mitä se sanoo seuraavasta päivästä, ja sit mä valmistaudun 5 minuutin ajan, jos on tarpeen, niin siihen huomiseen päivään. Ja kotona, kun mä tuun, niin mä laitan heti työtavarat paikoilleen, tyhjennän laukut ja muistutan lapsia tyhjentämään omansa. Illallisen jälkeen niin me yhdessä siivotaan ja kerätään lattia tyhjäksi ja me noudatetaan sääntöä, että mikään ei nuku lattialla. Sitten mä vielä tarkistan mun tehtävälistan, että sieltä ei ole mitään unohtunut ja valmistaudun tarvittaessa vielä seuraavaan päivään, pakkaan lounaat ja muut. Tuloksena tästä niin me herätään rauhalliseen kotiin. Ja sitten meillä on mahdollista nauttia siinä yhdessäolosta perheenä jo aamusta. Ja nämä säännöt voi kuulostaa itsestäänselviltä ja helpoiltakin, mutta joskus näiden toteuttaminen on tosi vaikeaa. Ja mä tiedän sen, ja mä muistan kuinka vaikeaa se kaikki oli. Ja kuinka vaikeaa se välillä edelleen on. Mutta siksi mä haluan jakaa näitä ajatuksia ja keinoja teidän kanssa. Jos haluat oppia lisää näistä säännöistä, niin katso muut videot mun kanavalta. Jatketaan harjoittelua yhdessä.